No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tää video aiheena on, mä halusin 6000 videoita jo täyteen. Eli 6K-videon määrä täyteen. Mun pitäisi tehdä vielä muutama. Että se olis, nyt olis 944 videota vielä. Eli muutama pitäis, no. Ja niin kauan videoita kun se on lähellä. Tehdään vaikka 60 videota tänään nytten. Joo. Mä olen tehnyt sellaisen video tänä vuonna, että Jonttuloks MasterChef 2021. No. Mitä mä olen taas ilmoittanut? Jaa, mä olen tehnyt 6.5. 2020 ilmoitusasia vuoden 2021 streamin jutut. Uutena vuotena, eli uuden vuoden aattona, eli 2021 tulee joka päivän striimin. Ihan joka päivä. Just. ...2021 striimivuoden suunnittelu, just. Mitä 2021 vuoden spessustriimit ovat? Ai, mä olen tehnyt sellaisenkin video viime vuonna. No. Aijaa, tänne on tulossa 31.
12.2.21, kello 7:30. Sipsi ja karkki uuden vuoden spesiaali. Nais, mä oon vähän kurni. Joo. Tänäänkään ei varmaan mene pestimään hampaita ennen illasta, mutta en nuu aamulla pesemään ees. Täh, mä olen nähnyt sellaisen videon kuin onko eksä minulle tärkeä? No en tiedä enää. On kai se vieläkin, mutta... Niin. Ajatellaan kohta syyskuu ohi. Ajatellaan sitä. Kohta taas tehdä viimeinen video taas tässä kuussa. Joo. Mitäs kellokin on? Tulee 9. En tiedä mitä näitä mun kavereita vaivaa, kun yksi jo luulee, että meikäläinen on estänyt WhatsAppissa hänet ja lähetin sille pleikalla viesti, että en ole ja kuinka niin ja niin poispäin. Ja eilen, kun mä en jaksanut kämpikselle vastaa yhtään mitään, niin se luuli, että meikäläinen on estänyt minun, tai teikäläisen on estänyt hänet, vaikka en ole. Ei se edelleen muista, että mä olen poistanut kuvan. Ja sitten se tekee eilen kepposen, hän itse poisti kuvan profiilikuvasta hetken aikaa, että se saisi minun vastaamaan, mutta hän ei saanut. Ja sitten se laittoi takaisin sen kuvan. Sitten se laittoi ainakin 10-11, no enemmänkin kysymysmerkkiä ja sitten se laita huuhuu ja se sanoi, että yhden MP3 me ollaan annut noin minun vastaan, mä en usko sitä. Mä jo tänä minuutta niin elän siinä yhden MP3, että toimiinko.
joku random biisillä. Ja sit se laittoi turhan ääniviesti, missä on kuuluva auton vilkkuääni. Joo. Hänellä on tainnut olla tylsää. Että joo. No. Joo. En tiedä mitä, miksi kämpis olisi halunnut jutella mun kanssa. En olisi jaksanut jutella hänen kanssansa. Siksi mä vähän ignorasin häntäni. Halusin kuunnella popedaa. Niin mä kuuntelin saunasta kaksi biisiä ja sit loput biisit täällä huoneessa ja sit noin levy kuunnelin ja samalla ja miten saunasta voi kuunnella musiikki, no laittaa JBL:llä siihen pesukone päälle ja siinä sitten musiikkia, siten voi kuunnella.
laittaa vaan pesukoneen päälle, että se on suojassa se JBL. Ja muuten se on sitten vesi kestävä, ei se mene rikki. Että joo. No niin, voi olla tänne uuden video. Mä ajattelin, että mä en tee enää aamuvlogei tai iltavlogei. Teen silloin, kun haluan tehdä niin. Katsotaan, on no. Ei voi olla mitään asiaa. Ei pääsoo. Jotain mukavaa iltaa ja kaupoilla on käyty ja nyt ollaan vuotoin kaupoilla ja mulle tärkeintä. Konetta tulille. Yksi koneellinen pyykkiä lähti tulille nyt saman tien. Täällä ei vuora. Ei vuora. Toivallinen saa tosi hyvin. Justi. Mä katson yhden videon, kun tää kestää vaan 6 minuuttia. Joo. Ja hauska video.
kavereilta. Ei. No. Meni jo. Halloween 2018 The Mask of Michael Myers. Pako oikeasta vankilasta Se on SKP-peropoonen kiikokki. Mut joo. Se on sitten moro.